mulla on 10 minuuttia aikaa ja mulla on näyttö mustavalkoisena, mutta te näette väärin. Moikka vaan kaikille! Mä en tiedä, tää video tulee luultavasti sen jälkeen, kun mä tein ne simit silleen, että te näette värit, mutta mä en. Joten tänään mä teen tän saman, mutta mä sisustan talon samalla lailla. Eli mä laitan itselleni näytön mustavalkoiseksi, te näette koko ajan värit ja voitte nauraa. Ja ei siinä vielä kaikki, eli mulla on vaan 10 minuuttia aikaa tehdä tää talo. Eli katsotaan, saadaanko me tänne mitään tavaroita ja sit lopuksi katsotaan, tai no te näette koko ajan minkä värinen tää on, mutta mä toivon, että mä laitan tähän hyvät värit. Mutta tän on tehnyt tän talon siis Tuuli, eli kiitos sinulle. Pieni tummansävyinen asumus loft vivahteella, eli ladataan tää tänne, laitetaan aikahaaste pyöriin ja aletaan tekee. Okei, aika lähtee nytteen nyt, eli 10 minuuttia, ja 10 minuuttia on mennyt tosi nopea. Mä yritän vaihtaa vaikka seinätkin vielä tässä nopsaa, eli otetaan täältä sitten, no tossa on jotain tummaa. Tää on nyt paha silleen, että te näette nää värit, mutta mä en. Mä toivon, että toi jotenkin mätsää keskenään. Sitten mä yritän tehdä silleen, että vitsi kun mä en näe kunnolla, että mikä niinku toi noista, eikö toi on toi lattia. No jos mä vaihan vaikka silleen ehkä vähän tummemmaksi, itse asiassa ei toi edes oo toi lattia. No en tiedä sopiiks tänne tällainen, mutta mä nyt laitan silti tänne tätä. Sitten heitään tonnekin ja sitten olisiko pitänyt laittaa tänne tota. Tää on kyllä vähän silleen, mä en tiedä, että jos laittais niinku tästä vaikka tän tummemman, eikö se on toi tumma tyyli. Vai onko? No laitetaan tää. Mä haluan, että täällä on silleen vähän eri väriä. Eli heitetään tulleen sitten. Onks täällä on niinku tää seinä samalla värillä? Nyt mä en saa niinku liikaa miettiä, koska mulla on tässä vähän kiire laittaa niinku nää kaikki tapetit. Itse kun mulla on mustavalkoisena tää, niin mä en niinku näe, että mikä seinä noista toi on. Tää jotenkin, tää peli ei näytä mulle kunnolla. Mikä noista se on? Mulla ei näy tuossa se, oh my god, onks se on tää jo, noituuksia. Okei, otetaan tästä tää tummempi versio. Laitetaan nyt vaan silleen tälleen nää kaikki, koska mä en nyt jaksa alkaa miettiä, kun toi ei kunnolla näytä noita. Ja sitten täällä on vaikka tollanen ja sit tohon ja no tää, mä en tiedä, pitäisikö mun jättää tää, tää on ihan kivan näköinen. Mä ehkä jätän ton laattaseinän tohon, sit otan toi pois. Täällä oli nyt niinku valoja valmiina, mutta otetaan nekin pois. Eli mulla on nyt 8 minuuttia aikaa vielä tehdä tää. Eli mä haluun tänne verhot, eli nopeasti. Tää pitää siis, jotta tää haaste onnistuu, niin pitää olla siis kaikki silleen niinku perusjutut, että simit voi elää täällä. Ei hitsi, muuten tässä taisi olla niinku rumia sävyä myös. Tai silleen ei rumia, mutta toi on tyyli joku punainen. Vai mikäköhän tää olisi? Eikö mun on pakko laittaa tietysti ulos syömään verhot mieluummin, niin mä nyt poistin jotain. Eli onko tässä puoliseinät? Ei. Eli tässä on niinku tällaiset. Mä en tiedä toisaalta, että sopiiks nääkään, mutta BB, MOVE, OPX. Mä just jäljellä mun kurkkupastelia ja se näkyy tässä videolla. Wow. Tietysti kun mulla on vieläkin yskää ja nyt mä vahingossa vedin suoraan sen mun henkeen, mutta tota, erittäin turvallista. Okay, nopeasti nämä verhot tänne. Oh my god, mä tarvisin nyt jotain vettä. Mutta mä en tietysti pysty kuvata tätä videoa uudestaan koko ajan, joten ihan sama, jatketaan. Eli sit täältä vielä, mä en tiedä, onko tää nyt huono, jos mä käytän näitä savoja, mutta mä rakastan. Tää oli vähän semmonen loft-tyylinen kämppä kyllä. Olisiko tässä niinku jotain tummia lakanoita? Ehkä tää, mä en tiedä, sopiiko toi tohon ollenkaan. Tää on hyvä, kun te näette ne värit, niin te voitte vaan nauraa silleen. Tää taisi olla joku värikäs, mutta tässä on joku niinku tämmönen, tää on niinku mustavalkoisesti toi näyttää niinku tummemmalta, niin toi ehkä jopa voisi sopia tohon. Sitten heitetään, no mä en tosta hirveästi tykkää, täällä oli näitä tällaisia, mä en tiedä, onkohan tää se mustansävyinen, mä en ole ihan varma. Ai niin, sitten täällä olisi hei näitäkin, tää on nyt luultavasti myös musta, mä tarvitsen tänne paljon kasveja, että tää näyttää silleen kivalta. Eli tolleen, sit laitetaan tota 7 minuuttia aikaa. Eli laitetaan tänne vaikka tää piilihomma tohon tolleen. En mä tiedä näyttääks toi hyvältä vai huonolta, mutta ihan sama. Sitten mä haluan tehdä yhden taulun. Oikeesti mulle on silleen kiire tehdä tää, mä silti vaan katon täällä jotain tauluja. Mut en mä tiedä, mä oon silleen semiluottavaisin mieleen. Tossa on mun mielestä ruskeet rumat, ne semmoset jutut. Tää on kyllä vaikee. Mikä väri tää taulu on? Mä en tiedä, mistä lisäristö on nyt kohti kuuluisuutta. Eiku tää on tää. Tää on mustavalkoinen, eiks ookki? Ehkä, jos mä oikein muistan. Toi on hyvä. Sitten siirrytään vessaan. Ja vessaan, tota, tulisiko tänne kylpyamme mieluiten? Se voisi ehkä sopii tänne, mä en tiedä. Mikä näistä olisi hyvä? Mustavalkoinen, mä en tiedä, tää luultavasti perusväri. Onko se vähän tyhmä, jos mä tiedän, että perusväri on mustavalkoinen? Mutta nämä kaikki näyttää ihan siltä. Miksi toi amme on ton värinen sisältä? Mä laitan teidän, mä näytän miltä tää näyttää multa. Mulle, niin se näyttää tuolta, mutta ihan sama. Sitten periaatteessa me tarvitaan lavuori ja vessanpöyttö. Vessanpöyttö tohon lavuori tähän. Mä teen aika usein tän tällaisen ratkaisun, eli mä otan niin kun, no otetaan vaikka tää, ja sit mä en tiedä, mä haluaisin, että tossa olisi joku tumma,
Mä en itse asiassa laita tuota, vaan laitetaan vaikka tää, koska tää on ehkä musta, ehkä vikaväri tai jotain. Niin laitetaan tuohon tommonen, sit otetaan täältä joku hana, tosta joku tollai tumma. Sitten, älkää muuten välittäkö, kun mä sanon tumma, niin kun mä näen vaan harmaat ja niinku valkoiset, niin esim. Tää on mun mielestä tumman värinen peili. Miksi se muuten näyttää tolta edes? Onpa muuten, hei, mä en ole käyttänyt. Okei, laitetaan tollanen. Mä en edes tajunnut, että toi on vähän niinku se yksi peili, mitä mä käytin äsken makkarissa. Eli heitetään tuohon tollanen, sitten täällä olisi vaikka joku kylpytakki, eli laitetaan, mihin mä tungen tän, täällä on tilaa, sit vessanpönttö, 5 minuuttia muuten aikaa tehdä keittiö ja kaikki, okei, tää tulee ole pikkasen ehkä niinku kiireellistä, vitsi kun toi näyttää tyhmältä mustavalkoisen, että tossa on tommonen valkoinen pilkku, sitten, no tää on tärkeä, hieno hedelmä, kulho pitää olla, eli laitetaan toi nyt tuon keskelle, oh my god, mihin tulee, eikö tuolla makkari, tuleeks keittiö tänne, vai niinku, vai, joo, olkkari tohon, sit keittiö tonne. Pitäisikö heittää nämä samat verhot tänne? Nää vois sopii tohon. No ikkunat on ehkä, siis onks ne aika vaaleet noi ikkunat? Näyttääkin ihan valkoisilta. Mut tehdään keittiönopsaa. 4 minuuttia. Pitäisikö ottaa täältä tätä samaa tasoa? Joo, mä otan tätä, niin sitten tää niinku mätsää tänne keskenään. Onko se nyt tää? Joo. Mä tarviin tähän tän kulmapalan. Mä en tiedä, tuleeks tähän mitään verhoja. Tossa on nimittäin toi yksi taso. Tässä taso on siis ikkuna tolleen. Mä en tiedä, pitäis toi ottaa ehkä pois vai voiks tää sopii tähän? Milo on nyt täällä huoneessa ja jos se nyt alkaa kaivaa ovea, että se haluaa pois, niin mä en voi päästää Miloa sua, koska mulla menee turhaa aikaa tässä. Tästä jääkaapista, tästä taisi olla niitä värillisiä sävyjä. Mä toivon, että toi on se punainen. Ei punainen, en mä halua punaista. En mä tiedä. No musta siis mä haluan, piti sanoa, mä ajattelin, että se voi olla punainen. Toivottavasti se ei ole se punainen sävy. Sitten otetaan tää lavuaari. Sitten se hedelmäkulhos oli täällä lattialla, heitään se tänne. Mä en tiedä, mistä lisäristä. Oliko nää niinku, nää unelmakodista? Siitä ei oo mitään hyviä yläkaappeja. Millaiset muuten mä voisin laittaa tänne? Koska mun mielestä tästä ei oo sellaisia niinku hyviä. Siitä oli tullut kyllä nää tällaiset. Eli jos mä etin täältä unelmassa, sanoinko mä unelmakoti, mun piti sanoa unelmasaari, mutta siis tästä oli tullut omat tällaiset. Olisikohan tää perusväri niin kuin ihan semi ok, mulla on 3 minuuttia aikaa. Laitetaan tälleen, ja sitten mä laitan ton, niin kuin, ton periaatteessa kaapin sisään, en mä tiedä miltä toi näyttää, ja sitten mä otan tosta tommonen joku tummempi sävy, toivottavasti tulis niistä samanväriset, mä en tiedä. Mä heitän ton ikkunan pois. Mä en tiedä, oliko täällä kuinka paljon nyt niin kuin valoi, joten tossa on ehkä vähän pimeä tommonen nurkkaus, niin laitan tonne. Ja tuolla nyt on niin sille ihan semihyvin valoa. Sitten mua häiritsee, mutta oikeasti mä en pysty laittamaan, että jääkaappi on tolle. Ai niin, uuni puuttuu täältä. 3 minsaa. Siis joo, kyllä niin kuin, sit ruokapöydä jossain. Sitten hyvä, kun mä suunnittelin tonne taakse takapihallekin jotain niin kuin juttui. Jotain vitsin. No ehkä, mä tiedän, ehtisikö mä laittaa. Mutta joo, ehkä toi on hyvä tolleen. Sitten hei, olkkarikin puuttuu. Oh my god. Siis mulla ei ole niin kuin, aikaa miettiä, tiedättekö te liikaa tässä, että mitä mä laitan. Mikä tää on? Tää on ehkä hieno. En mä tiedä. Ei se on hieno. Otetaan vanhemmuuslisäristä, mutta nämä on värikkäitä sohvia. Vitsi, mä en halua noitakaan. Mikä tää on? Vuodenajat sohva. En mä tiedä, sopiiks tällainen tänne. Katsotaan. Mä laitan nyt äkkiä, missä on unelmakoti? Missä se lukee? Mulla menee kaikki aika siihen, että mä mietin. Ottakaa, se on Gameback. Se pitäisi olla tässä jossain. Tossa mä näin sen toi. Eli täältä on tullut sille ihan kivoja näitä sohvia. Otetaan täältä tällainen. Mulla on 2 minsaa aikaa. En mä tiedä, oliko tää hyvä vai huono idea. Onko tässä nojatuoli? On. Mä en tiedä, olisiko toi mätsäävä nojatuoli. Tähän vielä alle joku matto ja sitten telkkari, se ruokapöytä puuttuu. Eiks mä laittaa tähän? Jos mä nyt käytän unelmakotiin, tää on nyt helppo, kun mulla on toi täbinä tossa. Täbinä, siis toi tägi. Joo, täbinä. Joo. Mut laitetaan tolleen sitten. Tässä on matto. Tää on ehkä musta sävy, koska se näyttää aika tosi tummalta. Mä en tiedä, sopiiks nää. Mä tarvin tehdä kasveikin. Unelmakodista on tullut vaan näitä tällaisia. Mihin mä voisin tunkea tommoseen? Johonkin tolleen. Sitten heitetään äkkiä ruokapöytä. Oliks unelmakodista tullut? No, ihan sama. Mä nyt käytän näitä, mitä tästä on tullut. Tiettekö se vähän silleen, että talo näyttää niinku yhtenäisemmältä sitten. Ja otetaan tosta vaikka tällaiset tuolit. Mulla ei mitään haju, mikä väriset noi on. Mut hei, mulla on minuutti aikaa. Mä tiedän sen, mistä mä puhuin. Missä on se ulkopöytä täällä? Sitten otetaan tää pois.
Missä on meidän takapiha? Täällä. Eli mä siis suunnittelin, että tähän tulisi tietysti joku tällainen. Ja sitten ihan peruspenkit. Missä ne penkit nyt, mitkä kuuluu tuohon pöytään? Oh my god, missä ne on? No ehkä mä laitan nyt vaan tällaisia. Nää ei mätsää. Mun täytyy vaihtaa tästä. Onko tästä tummempaa? No en mä tiedä. Siinä on nyt tollanen. Sitten, olisiko tänne... Mä haluan makkareikin jotain mattoa, koska mulla ei oo täällä. Ei vitsi, loppuu aika oikeesti. Mulla on 50 sekkaa. Mä en saa aitaa, kun siis mitään mattoja. Tuolla oli näitä kasveja, mä tarviin tänne kasvin, sit mä tarviin tonne kasvin. Mä en oikeesti pysty tähän. Laitetaan äkkiä tuolta tollanen. Sit heitetään tohon äkkiä joku peili. Löytyisikö tuolta, mä en tiedä sopiiks toi tohon. Sitten kasvi, en mä tiedä tohon. Sitten tollanen tonne. Täällä ei oo niitä vaatejuttuja. Oh my god, mä painoin joku kuvauksen päälle mä vaatteet. Teet. Mä en muista miten toi otetaan pois, joten siinä on nyt tollanen, oliks toi edes etuovi. Sit äkkiä matto, saisinko me vielä nopeasti maton tänne toiseen huoneeseen. Täällä on pistematto. Jos mä laitan tänne tällaisen, sitten otetaan, kiva kun tossa nyt toi, että kuvaa tai video. Mä en osaa laittaa sitä pois, mutta ihan sama. Sitten mukava, ei vitsi. Ei, mä en ehtinyt laittaa. Mitä mä painoin oikeesti? Onko se V-kirjainet? Joo. Video tallennettu, wow. Okei, mennään laittaa värit. Tai siis teillähän on ne värit, mutta siis tähän jäi tämmönen tyhjä tila. Mä sain tänne kyllä kaikki. Eikö täällä olekin kaikki? On uuni, on vessa, sit on hana, sit on sänky. Täällä on kaikki, että Sim voi kyllä elää täällä. Eli katsotaan, mä nyt laitan itselleni värit. Toivottavasti ne olisi tullut oikeasti hyvät. Eli katsotaan 50% tosta, väärä näyttö, sit vielä tää toinen. Okei, nyt tässä on värit, eli ulos tuli, mitä toi mätsää tohon, siniset tollaset ja sit noi pinkit on siniset, okei, please, oo onnistunut sisältä. Miksi just liila? Miksi just liila? Kattokaa, kaikista tuli mustaa. Onpa tylsä, kattokaa. Mustat verhot, musta pöytä, musta tuoli, mustat nää. Onneksi näihin tuli sentään väriä. Mut siis mikä on tää seinän väri? Liila. Ja sitten keittiöön. Hei, tossa on sinistä, tossa on sinistä. Mä vielä sanoin, että mä ajattelin, että mä en halua punaista, mutta tohon tuli punainen lavuaarikin. Mä vielä ajattelin mun mielestä punaista, mulla tuli punainen. Mutta nää, en mä tiedä miltä tää näyttää. Oh my god, vitsi kun mä kopioin vielä täysin samaa tänne, mutta toikin on punainen. Oi herra jestas. No musta pönttö, sitten makkari. No makkarikin, tää sänkykin on tämmönen musta. Tostakin tuli musta, okei. Ja joo, siis yllättävän hyvä, mutta tää liila seinä jotenkin, tai liila violetti, mikä ikinä purppura onkaan, se ei ehkä ihan sovi tänne. Mut siis okei, siis 10 minsaa, niinku sain tänne kaikkea. Mä en nyt tiedä, onks tää silleen ehkä vähän fail, tai silleen, että mä voisin näyttää teille, miltä tää näyttää mustavalkoisena, niin tiedätte miltä multa näytti tää. Eli tää näyttää siis mustavalkoisena tältä, mun mielestä siis mustavalkoisena paljon parempi, mut sit toisaalta en mä tiedä, en mä nyt ajatellut, että toi on liilan värinen. Ja joo, olisi ehkä pitänyt täältä vaihtaa myös seiniin, niin olisi ehkä jotain erilaista tullut. Mutta tällainen mustavalkoisena ja tällainen värillisenä. En tiedä, onnistui oikeasti ihan hyvin. Mä en tiedä, mitä mieltä te olette, kommentoi alas. Oliko kiva nähdä tämä video tämmöisenä, että niinku, te näitte värit ja mä en. Ja haluaisitteko nähdä lisää tällaisia videoita vai ihan perus mustavalkovideoita. Mutta joo, muista heittää peukut pystyyn videolle. Mä nähdään ensi videossa. Moi moi!